Täällähän sitä ollaan samassa paikassa kuin viimeksikin tekemässä testejä. Joo. Pakko alkaa pikkuhiljaa kiristymään. Tuossa tuo Toppilassa Juha-auton mittari näytti jo 7 astetta. Että näin. Mutta katsotaanpa nämä testattavat jutut. Niin. Siinähän se on se ensimmäinen testattava tuote. Ja tämähän on Lidlin paistopisteestä. Onko tämä nyt sitten salami vai pepperonipizza, mutta jompikumpi kuitenkin. Maistellaanpas siitä. On muuten hyvän makuun. Viimeksi se oli se kinkkupizza, kun se oli viimeksi. On kyllä hyvän makuinen tämä. Mukava mehukas semmonen. Tuo täytä. Vähänkö lämmittää sitä, niin olisi tosi hyvä. Tosi hyvä välipala tai joku kahvin kanssa tai näin. Niin. Tosi hyvä. Tähän ne tuolla tekee tuo Oululaiva. Niin. Tähän ne värkkää oikein tuon kanssa. Autojakin on vaikka kuinka paljon. En tiedä sanoa. Joo. Tämmöstä. Tämmönen päivä tänään, että ei välttämättä olisi tullut itsellä lähettyä tänään mihinkään, mutta ei ole kaupassa käyntitarvetta eikä laskee noita lippuja tuolla tuo mies. En tiedä, mitä ne oikein tuolla hommaili. Siinä oli ollut vissiin tuossa Merikosken kavulla tänään, niin netistä katselin joku pikkuinen tulipalokin siinä kerrostalossa, kun oli. Ja äsken kun ohi ajoin, niin ei kyllä mitään näkynyt. Että oliko se Merikosken katu kolmosessa? Joku tulipalohomma ollut, mutta joo. Kyllä tälle Lidlin paistopisteen. Onko tämä nyt sitten salamipizza vai pepperonipizza, millä nimellä lienee, mutta tosi hyvä. Kyllä tälle 4/5 voi antaa. On tosi hyvä. Tosi hyvä. Joo. Katsotaanpa tuo toinen. Toinenkin testituote tähän samaan. Hetkinen. Joo. Tämä toinen oli tämä Lidlin paistopiste lihapasteja. Ja itse kyllä lihapasteja, joista tykkään. Tykkään tosi paljon. Nämä on kyllä semmoista, näitä pitäisi vähän lämmittää, mutta maistetaan nyt näin kylmiltään tässä. Niin. Joo. Ihan mukavan makuinen. Lihapastejahan tämä on, että no vähän siitä huonoja, vaan nämä lihapastit, jotka tahtoo olla, kyllä murenee tosi helposti. Että vähän hankala syyä. Tämä olisi varmasti lämmitettynä
lämmitettynä parempi. Parempi, että mureeni takille osaa tästä. Vähän hankala. Joo. No tälle jos kylmiltään, niin annetaan 3/5. Ja sitten tälle Lidlin paistopisteen pizzalle, niin kylmiltään niin 4/5 tälle. Että tiedä, tuliko se sanottua tuossa aikaisemmin, mutta neljä kautta viisi tälle ja näin. Tämmöiset pikaiset testit tähän ja keskiviikkoon. Joo. Tämmöstä täällä. Täällä. Testimaisemat. Joo. Ei ihmeempiä taas tässä, niin palataanpas asiaan. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.